Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videoon pari tai video ajan on, että tänään on laiskatupetuspäivä. Joo, näin on. Tänään on enää rennosti. Tänään on enää pikkusen rennosti. Tänään tulee vaan 3 videoa. Joo, tänne vlogikanavalle tulee 3 videoa. Ja kitarakanavalle ehkä teen myös 3 videoa. Kesä kuulet. Joo, nyt mä olen tehnyt torstai-videon. Ja sitten mä rupen tekemään kohta Ei tää ohjain lataa. Mitä vitsiä? Miks tää ei lataa? Mä oon mietinyt tää, että miksi tää ei lataa. Eiku. Oisko se latannu? En minä tiedä. Saakeli pieni latu USB. No niin, nyt aletaan. Toivottavasti. Joo. Näin on. Joo, tänään en täti tykö. Mut joo, se on moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.